Moikka! Tänään tehdään tämmöinen herkullinen kanapatamaisen reseptin täältä pirkka.fi:stä ja otetaan tuossa muutama kirsikka tomatti vielä mukaan, joka me lisätään tähän ruokaa sitten loppuvaiheessa. Mutta aloitetaan aika perinteisillä jutuilla. Ensin lähdetään ruskistamaan vähän pekonia ja sitten tätä broileria. Ja tämä on tämmöinen helppo tämmöinen hiihtolomaajan ruoka. Kaikki tulee yhdessä astiassa. Hyvän makusta, kevyttä, mutta tällä jaksaa hiihtää sitten kyllä pitkänkin matkaa. Edullisia hyviä raaka-aineita ja nyt lisätään tämän broilerin jälkeen sitten pekoni, suikaleet, paistetaan ne rapeaksi, jonka jälkeen vähän sipulia, sieniä, tomaatteja. Hienoja aromeja. Ja hauduttaminen jatkuu, saada pekonista ylimääräinen rasva pois ja samalla se maustaa mukavasti tätä ruokaa. No niin, laitetaan vähän mausteita mukaan. Pistetään ensimmäisenä sinne pieni määrä oreganoa. Sitten timjamia tuoretta tai kuivattua. Pistetään nyt tämmöisellä kuivatulla versiolla. Laakerilehti tuo aina hienoja aromeja. Sitä ei tarvitse paljon laittaa. Pari pikkuslehteä mukaan. Sitten me lähdetään lisäämään tomaattia. Tämä viime viikot tässä ja kuukaudet on kovasti puhuttu tästä tomaatista, tölkkitomaatista. Tässä on hieno esimerkki tämmöistä kuoritusta, hyvänmakuisesta tomaatista. Tämä ei ole murskaa tai kokonaisia. Yksi hyvä tapa on se, että vähän veitsellä avaa ensin näitä pintoja täällä. Pilkkoa niitä vähän pienemmäksi. Niin ei tarvitse ottaa tuohon laudalle. Ihan voi tehdä sen tässä tölkissä. Ja sen jälkeen kaadetaan sitten tämä koko tomaatti mehuineen tänne kastikkeen joukkoon. Ai hyvä, herkullinen juttu. Tomaatti tekee kyllä oikeastaan ruuasta kuin ruuasta, niin aina äärimmäisen hyvän makusta. Sitten mukaan vielä sienet. Herkkusienessä ei paljon nestettä ole, että ihan pieni haudutus riittää. Okei, sitten laitetaan kirsikkatomaatit mukaan. Oliivit, mä pilkon ne vähän pienemmäksi. Noin. Sitten sekoitellaan vielä ja tää herkku alkaa olla valmis. Siellä on niin upea keli nyt, että tulkaa huomenna mukaan. Alex kokkaa vähän hiihtokauden eväitä. Nähdään, moi moi!